Viimeinen esiintyjä Sine Ira pomppaa kohta lavalle. Haluan omasta puolesta ja Etelä-Kymen vasemmistonuorten puolesta kiittää kaikkia osallistujia, kaikkia maalaajia ja yleisiä hengailijoita. Ja muistuttaisin, että nämä seinät tulee jäämään tähän nyt ensi torstaihin asti. Eli teillä on vielä mahdollisuus tulla sitten myöhemminkin tänne maalailemaan. Pidemmittä puheitta kutsun lavalle tikkurilais, kotkalais bändin Sine Ira. Tulkaa lavalle. Aivan paras räparkista. Ensin läikytin kaljaa meinannut päästä lavalle, kun on nyt vitun vanha. Läikytät mikseri! Mihin suuntaan tässä pitää niinku esiintyä? Tässä on... Tonne! Jos minä vedän tänne. Onks nami? Vedä siellä. Ai meillä on karkki. Meillä on karkki. On kiviä. On kiviä. Liian vaikea. KTP! Haluuks Kimi introttaa jotain? Ei mulla mitään asiaa. Otat siihen koko ekan biisin. Anna paukku. Mitä on sanottava? Lava pysyy todennäköisesti paljon. En tiedä kuinka hyvin tää kuuluu sinne, mutta... Ota vaan kovempaa miekin kuuluu. Missä monitori? Ei oo monitori. Ei joo. Tää tulee leikkipolun, semitotuus kiinni korviis ku korut. Hold not, mä sanon kourat kattoo, niin saadaan liikkuu netin solu. Katoin räppiä, mietin toi on mystis henki touhuu, kun spiritismi. Repressit päin seiniin, takas äidinkielen tunnille ja alas penkkiin. Takasenkki ylämäki on parasta, siksi mulla on aika, niin mieluummin siihen räpit varastan. Idästä tänne klubilta, repusta ja kämmenest, minkä kerkee ja mitä en. Mä en mitä tänne tekee, rupee kalja tarjoa, tai ees kättelee, ellei tuu päästy lähteelle. Mut en usko, et tuntisin tai mustois, muuhun kun kysyy, et kuka on kuka ja missä kaikki uskois. Ne on, voisin lyödä yhden vedon, ettei iskelmä tähdet pärjäs mun kyydessä. One second. Ilma veivi, ilma veivi, ilma veivi. Kato ilman käsiä. Pysy biiteistä, ei ole suoritusta tehnyt tätä pidemmätkö aikaa. Ei saa, jota ei voi kisauttaa lainkaan. Rikki piuhat sekä mikit. Mä ollut täs pelissä 10 vuotta teidän räppikappaleit. Ennen kuin mimmes rokkas baarit vitki kalsareit. Ennen kuin ämset rokkas pillit parkkuu ja viites tukkaa ajat on kovat, mut silti biisejä tukkaa täs. Taani Linnojen ja Timo Tokkien luvatus maas, jossa hyynyneenä tyylit tuokkien ja räppärin vaan vitsi, joka kykenee ilmaisuun ainoastaan digitolkien ja se on se ainoa vitsi, niin muusikoit etteivät kehtaa myöntää räppäriksi. Kamos sanova kuuden sukupolven Sami Papitsi, mut tosten tekkaa da. Se on nana, kun vaimunaraama kapis. Ja jos sun keskiverto fanis on amis, niin kela onks sä ostettavis? Kulkee paskaa. Ja tärkeät ilmaväylit taas. Tanssi musaa. Pysy biiteistä. Sieltä se tulee. Sieltä se kulkee. Tehnyt tätä pidemmätkö aikaa. Jota ei voi disauttaa lainkaan. Voi sitä disauttaa Salo. Aivan sama. Rikki piuhat sekä mikit. Kiitos. Yes. Siinä on meidän intro. Sanos Heke, mikä oli seuraava.